on banaaneilla pyjamassaan hauska temmeltää. Ja lystikkäitä ovat myöskin tettikarhut nää. He tosissaan ja piloillansa jahtaa toisiaan. Hassutellen, hössötellen, lentipuuhissaan. Banaanit muuttomiehinä. Hatturotalla oli monenlaisia huonekaluja myytävänä. No entäs tämä hurmaava lipastolulu? Katsopas laatikot. Liukuvat sisään ja ulos, sisään ja ulos. Oi, ei kiitos, Rotta. Me tarvitsemme vain nämä jakkarat. Ja tämän kirjahyllyn. Jakkarat ja kirjahylly, selvä. Mutta Morgan, kuinka me saamme nämä huonekalut kuljetettua kotiimme? Totta, siinä on aivan liikaa kannettavaa meille kahdelle. Ei huolta, Tedit. Minä kuljetan ne kotiin täysin ilmaiseksi. Melkein. Oi, se olisi hienoa. Kiitos, Rotta. Tulehan, Morgan. Mennään tekemään tilaa uusille huonekaluillemme. Pyjama-banaanit olivat Halikadun muuttomiehiä. Tämä kirjahylly ei mahdu ovesta B1. Pitäisiköhän se kääntää ympäri B2? Kääntää ympäri... Joo! Hiukan vielä B1. No niin. Siinä. Oi. Ei se vieläkään mahdu ovesta. Uusi yritys. Mikä hätänä, banaanit? Rotta, hyvä. Kirjahylly on hiukan liian iso. Se ei mahdu ovesta. Kuinka nerokasta B1? Ihan helppoa B2, kunhan ensin hiukan miettii. Mutta sitten banaanit huomasivat uuden pulman. Minä kannan tämän jakkaran ja minä tämän. Mutta entäs kirjahylly? Ai niin, sitä ei sovi unohtaa B2. Mutta entäs jakkarat? Mitä nyt, banaanit? No tästä ei tule yhtään mitään, Rotta. Eihän me pystytä kuljettamaan kirjahyllyä ja jakkaroita Tedin luo. No miksette te käytä minun rottamobiiliani? Rottamobiili? Lastatkaa vain kaikki siihen, niin minä hurautan Tedien luo. Hieno idea, Rotta. Ihan helppoa, banaanit, kunhan vain ensin miettii hiukan. Ensin kirjahylly. Valmis B2. Valmis B1. Kas noin. Ja sitten jakkarat. Jakkarat ovat siinä. Ja tuosta ne kannetaan. Noin. Missä luulette minun istuvan? Tämä muuttohomma on sitten monimutkaista B1. Erittäin monimutkaista B2. Oi, banaanit, on oltava jokin toinenkin keino tehdä tämä homma. Ajatteletko sinä, mitä minä ajattelen, B1? Luulen niin, B2. On miettimisen aika. Keksin hyvän idean, B1. Minä keksin erittäin hyvän idean, B2. Banaanit päättivät hinata huonekalut Tedien luo. Oikein kekseliästä, banaanit. Helppo juttu, Rotta. Kunhan vaan ensin miettii hiukan. Erikoislähetys Tedeille! Oi, täällä! Sinun jakkarasi, Lulu. Kiitos, banaani. Kas tässä, Amy? Hienoa. Saisitko hiukan apua tämän kirjahyllyn kanssa, muuttomies 1? Totta kai, muuttomies 2. Te teitte peräkärryn nokkela keksintö. Helppo juttu, Morgan. Kunhan ensin vain miettii hiukan, Morgan. Hieno. Näin. Mutta kyllä banaanimuuttomiehet keksivät varmasti tähänkin ongelmaan ratkaisun. Ei.